Sitten kun lähdetään treenaamaan itsestä sivuspakattia, niin hyvä treeniliike on horse stance, eli ratsastajan kyykky. Tämä käytännössä ohjaa tähän sivuspakaattiin, mutta tämä on vielä kuormitukseltaan hieman keveämpi. Eli täällä ensimmäisenä käännän varpaat auki, kantapäät auki, varpaat auki ja kantapäät auki. Sitten laskeutua vähän syvemmälle alas ja tuoda vielä kertaalleen varpaat ja kantapäät auki. Perinteisesti tämä tehdään sillä, että meillä on polvet varpaat eteenpäin, muun muassa tuolla kamppailulajipuolella, mutta on ihan ok kääntää lonkkia vähän aukeertoon. Ja tapauksessa mä pusken vahvasti lonkkia auki. Mulla on vahvat loitontajat, vahvat lähentäjät, vahvat kaikki. Sen jälkeen istu alas ja pyrkimyksenä on kääntää lantio eteenpäin tilttiin. Eli vähän se niin kuin akuanka-asento. Kumminkin niin, että meillä säilyy samalla rintakehä lantion päällä. Ja täällä voidaan olla puolesta minuutista aina minuuttiin asti.